Lidlin pääsiäismuna. Se aina haluu raiskata mua se kysyy aina asiakkailla, ovatko ne seksin asiantuntijat. Se ruskea muna on vitun skitso, joka näkee naisia ilman housuja. Se neekeri muna aina kysyy, miten voi olla mustempi. Se ruskea muna aina kysyy, miten voi olla neekeri. Se muna, se kuoli vanhainkodissa, sen paras kaveri oli Epstein. Ja sen kova muna ei ole enää kova. Sen pensseli tippui ja sen neekeri hajas.